No niin, täällä se seimi, oikeastaan pääseimi on. Eli meillähän on nyt jo 3. vuosi Oulussa tällainen kansainvälinen seiminäyttely ja ympäri Eurooppaa käytännössä on tullut näitä näyttelyseimiä ja myöskin Afrikasta ja Etelä-Amerikasta. Tämä idea lähti siitä, että aikanaan esimerkiksi Ruotsissa näiden laulavien opiskelijapoikien ja tyttöjen, joita sanotaan tähtipojiksi tai tiernapojiksi näin oululaisittain, niin heidän mukana oli myöskin tämä pyhä perhe, eli Maria, Joosef ja Jeesus lapsi. Ja tämä perinne katkesi jossakin vaiheessa, eli Oulussa tiernapoikiahan on 4. Herodes, Knihti, Murjanen kuningas ja Mänkki. Ja tämä pyhä perhe, Maria ja Joosef, on jossain vaiheessa tipahtanut tuossa Ruotsista tänne tultaessa niin matkasta. Vähän tätä vanhaa vuoropuhelua sitten pyrittiin elvyttämään täällä Oulussa. Ja kuvataiteilija puuveistäjä Pasi Jäntti teki tällaiset seimihahmot. Tämä materiaali on poppelia ja seimihahmot on täyttä puuta. Poppelit kaadettiin kaupungintalon edestä, valtavan suuret poppelit ja näistä sitten Pasi Jäntti veisti upeat seimihahmot tänne ja tänä vuonna on vähän tämmöistä pohjoista väriä sitten, eli Jeesus lapsi lepää Marian sylissä saamelaisilla huivilla ja seimellä on myöskin poron talja muistuttamassa siitä, että Oulu ja Oulun hiippakunta sisältää myös Lapin ja sisältää myös saamelaiskulttuuria. Tänään tämä seiminäyttely sitten avataan ja joka lauantai-ilta on täällä pääseimellä, Piispantalon seimellä seimihartaus ja täällä sitten vähän tätä joulutunnelmaa haetaan ja virittäydytään siihen pääsanoman vastaanottamiseen ja tämän jotenkin oululaiset on ottaneet omaksi tämän homman. Eli hyvin sitoutuneita ovat tähän seimin näyttelyyn ja pyytävät sitä, että saisivatko tuoda oman seimen näytille. Eli nytkin on 10 seimiä sitten ympäri kaupunkia ja täällä meidän tallikappelissa on sitten muutama seimi, oikeastaan 4 seimiä, josta yhtä aletaan juuri rakentamaan. Tässä on Italiasta tuotu seimi, Ulla Paanasen seimi. Ja täällä vieressä on sitten Oulun Steiner-koulun seimi, huovutettu seimi. Erittäin upea myös tämäkin. Ja kaikki on hieman erilaisia ja siinä on tämän seiminäyttelyn rikkaus myöskin tänä vuonna.